Kevät on tulossa, mutta täällä studiossa siirrytään vähän syksyisempiin tunnelmiin musiikin pariin. Poets of the Fall -yhtye, tervetuloa Marko Saaristo ja Olli Tukiainen. Kiitos. Kiitos. Ennen kuin mennään ihan teidän asioihin, niin otetaan meidän musaviesti tähän alkuun poikkeuksellisesti. Lauri Ylönen oli meillä maanantaina vieraana ja hän lähetti seuraavalle musiikkivieralle sellaiset terveiset, että jos vieras pystyy käyttämään sanaa aprikoida luonnollisesti haastattelussa, Lauri lupasi tarjota kahvit ja viinerit. Tuleeko joka sanasta niin kuin omat kahvit ja viinerit? Sitä voi Laurilta sitten jälkikäteen varmaan perätä, eiköhän se näinkin onnistu. Eli hän inhoaa tätä sanaa aprikoida, jos te nyt onnistutte sitä tässä haastattelussa käyttämään, niin viinerit ja kahvit on luvassa. Mahtavaa. No niin. Kyllähän mulla kävi niin tuossa matkalla, kun mä tulin tänne, niin koko sen matkan mä oikeastaan pikkusen joudun sillä aprikoimaan, että mitäköhän täällä tulee tänään tapahtumaan, että minkälaisista asioista jutellaan tolleen. Joo. Tästä on hyvä lähteä. Tästä on hyvä lähteä, kautta mihin päädytään. Että Lauri on pullakahvit velkoasta koko loppuvuoden. No niin. Aina kun tällä tää jossain, niin Lauri tarjoaa. Loistavaa. Teiltä on tullut uusi kokoelmalevy ja siellä on myös uutta tuotantoa. Otetaan tähän alkuun heti vähän näytettä. Okay. Kertokaa vähän, mistä tässä biisissä on kyse. No, kaikkein yksinkertaisessa muodossa niin myötätunnosta ja sen myötätunnon levittämistä ja tuomista ihmisille. Se, että me ollaan kaikki erilaisia ihmisiä, me eletään tässä saman maailmassa ja saman taivaan alla. Ja meillä on kaikilla paljon erilaisuuksia ja hirveän paljon yhtäläisyyksiä. Kuitenkin perustasolla kaikki ihmiset tarvitsee niitä samoja asioita, hyväksymistä, rakkautta, tätä myötätuntoa. Ja myötätunto on sellainen työkalu, minkä kanssa me kaikki voidaan tehdä paljon saada hyvää aikaa maailmassa. Ja huomata se, että vaikka me ollaan eri kansakunnista tai mistä tahansa muista lähtökohdista, niin voidaan tulla hyvin toimeen keskenämme. Miksi te haluatte näin upeata sanomaa levittää? Siis se on niin tärkeä asia, varsinkin nykypäivänä, kun katsoo kaiken maailman keskusteluja, mitä meillä on niin kuin eri asioista eri puolilla, eri maissa, tapahtuu isoja mullistuksia ja muut tämmöistä näin. Niin se on meidän mielestä se ensimmäinen asia, mihin kannattaisi kiinnittää oikeasti huomiota. Et ne muut on sitten loppujen lopuksi aika triviaaleja ja sitten pystyy paljon helpommin ratkaisemaan näitä ongelmia, mitä ihmisten välillä on, kun ymmärretään se, että sä olet yhtä arvokas kuin minä. Videokin aika hyvin kompasi tätä sanomaa. Kyllä, ehdottomasti. Kuinka innokasta on ollut teidän Alkemi-kokoelmalevy vastaanottoa? Hämmästyttävän innokasta, varsinkin kun ajattelee niin kuin meidän toistakin uutta biisiä, joka siellä on sillä, josta on tullut aivan valtava määrä hyvää palautetta. Että se oli meille semmoinen niin kuin oikeasti niin kuin semmoinen karvan nostattaja, niin kuin niskakarvat pystyssä, että uskalletaanko me laittaa tämä biisi tähän näin. Että meillä oli aika semmoiset paineet sen tekemisen kanssa ja oltiin vähän itse epävarmoja, tykättiin kyllä lopputuloksesta, mutta sitten se on hirveän hienoa huomata se yleisön palaute, mitä sieltä on tullut. Näin. Niin. Lisättävää. Ollia ja aprikoimaa, koska näitä voidaan laittaa vielä. Ihan selvästi. Te olette olleet kasassa 8 vuotta. En vähättele historiaa, että se olisi lyhyt, mutta olette nyt saaneet aikaa jo kokoelman. Miksi se oli nyt tässä kohtaa tärkeää tehdä? No ensinnäkin tosi hienoa, että niin kuin ajattelet sen tuolla tavalla, että olette olleet kasassa 8 vuotta ja nyt jo saanut tämän jutun aikaan, kun aina tuntuu itse siltä, että vuodet vierii ja niin kuin tuntuu aina välillä siltä, että mitähän tästä nyt tulee ja vieläköhän tästä jotain. Ja tämä on semmoista vuodestorotaa näin ollut tämä meidän homma. Meillä oli semmoinen tilanne nyt, että niin kuin neljän julkaistun levyn jälkeen oli semmoinen olo, että meillä on niin paljon tätä matskua, että nyt olisi hyvä laittaa niille ihmisille, jotka mahdollisesti haluaa kuunnella niitä tuttuja biisejä, mutta ei ole välttämättä niin kyvällä faneja, että olisi ostanut kaikki levyt aikaisemmin, niin heille tarjota tämmöinen ikään kuin mahdollisuus. Sitten myöskin nämä uudet biisit siinä sekaisin tai mukana, että meidän faneille, joilla on ne kaikki levyt, niin tulee myös jotain uutta ja uuden arvosta ja freesiä kuuntelemisen arvostkamaa. Tämmöinen retrospektiivi. Kyllä. Aivan. Niin, ja ehkä siinä ajateltiin sitäkin, että vaikka me ollaan oltu tavallaan vaan 8 vuotta, niin kuitenkin siinä ehtinyt sukupolvet jo vaihtua tässäkin. Ja sitä siis silleen, että kaikki ihmiset ei välttämättä tiedä meidän historiaa ja niin kuin niitä ensimmäisiä biisejä, mitä on tullut ja silleen. Ja niin kuin, että tähän on niin kuin mahtunut paljon kaikenlaista, niin
ajateltiin, että nyt voisi olla semmoinen hyvä hetki sillä. Mm. Plus, että sitten myöskin saadaan semmoinen tietynlainen tilinpäätös siihen tehtyyn ja katsoa vähän, mitä me sitten niinku seuraavan matskun kanssa tehdään ja niin edespäin. Ja saadaan niinku sillä lailla taas semmoinen niinku yksi luku suljettua ja siirrytään eteenpäin. Ja joku ihminen, joka ei meitä niin paljon tunnin, saattaa just tuolla aprikoida, että minkälainen bändi toi Poets of the Fall, niin tästähän saa ihan loistavan kuvan tästä levystä. Tämä kuulosti siltä, että nyt kun yksi luku on sulkeutunut, aiotteko tyyliä muuttaa tai tehdä jotakin mullistavaa nyt sitten tässä kohtaa? No se onkin semmoinen aprikoinnin paikka. Ei sitä koskaan tiedä. Toi kuudes jo vai mitä? Mä ihan on vielä laskenut. Vielä. vielä vähän puhutaan historiasta. Mistä tämä kaikki lähti? Ollin punaisesta ooppelista. Kun se joo, ooppeli. Joo, Ollin punaisesta ooppelista kahdelta etupenkiltä ja yhdeltä tuommoiselta, mikä tämä notepad-systeemi. Niin, just se paperilehti. Siihen kirjoitettiin, että mitä me halutaan tehdä ja millä tavalla ja mihin mennessä ja missä mittakaavassa. Ja siitä sitten oikeastaan lähti sen jälkeen. Me tehtiin biisejä ja sitten kun niitä alkoi tulemaan, niin me nähtiin itse asiassa meillä kotona sillä pari kertaa viikossa joo. Tehtiin biisejä ja mitä duuni ohessa silloin ehdittiin tekemään ja keksittiin bändille nimeä ja sit me löydettiin toi kapu siihen mukaan ja siinä vaiheessa se paketti oli niin valmis, että me ruvettiin tekemään levyä ja sit tulikin Late Goodbye ja sitten videopelin Max Paynein kauttahan se päätyi sitten semmoiseen niin kuin noin 5-6 miljoonan ihmisen maailmanlaajuiseen levitykseen ja, wow. ja sen jälkeen olikin sitten semmoinen Aimo Mylläkkä valmis niin kuin sillä tavalla. Hyvin niin kuin suunnitelmallinen projekti lähti käyntiin ja heti tällainen tilaisuus. Tosiaan Max Payne pelin musiikiksi pääsitte. Miten se onnistui? Se onnistui sillä tavalla, että oli hyviä kavereita. Suhteita. Niin, siitähän se niin, paljon on siitä, kyse. Siitä se on yleensä kaikessa, että et niin kuin meidän kohdalle sattuu olemaan sit se, että meillä on hyvät suhteet pelimaailmaan. Pystytään tekemään tämmöisiä projekteja ja ihmiset haluaa tehdä keskenään töitä juttuja. Ja te olette sen jälkeenkin saanut tehdä musiikkia tosiaan peleihin. Alan Wake muun muassa ja mitä muuta on tulossa? Alan Wakeen tehtiin tosiaan musaa sekä niin kuin soundtrack-kamaa ikään kuin ja sitten omaa musiikkia. Sitten tehtiin yksi ihan soundtrack 2, kun meillä on nyt tehty soundtrackkeja näitä muita vastaavia. Niin, tavallaan kaksi ollaan tehty nyt. Shattered Horizon-peliin ja tähän Rochardiin tehtiin. Ja kyllä näitä tämmöisiä juttuja aina tulee. Ja nyt itse asiassa ihan uusi oli toi Can You Hear Me, oli myös mukana yhden tämmöisen klassikkopeli uudelleen julkaisussa, joka nyt sitten meni ympäri maailmaa lista ykköseksi, että oli ihan hauskaa olla mukana siinä ja katsotaan, mitä se tuo meille. Niin, mitä se tuo? Kuinka suuri merkitys tänä päivänä tämän tyyppisillä uudenlaisilla, tai ehkä ne enää uudenlaisia, mutta et perinteiseen musiikkijulkaisuun mukaan tulleilla tavoilla päästä tuomaan omaa musiikkiansa no, yleisön kuultavaksi. Niin, siis meidän osaltahan tämä on, niin kuin, tämä on sillä lailla valtava iso juttu, koska me ollaan edelleenkin itsenäinen myös ulkomailla. Ja tämä on erinomainen markkinointikanava sille ja meille. Ja tätä kautta, niin kuin, jos puhutaan vaikka Facebook-faneista, niin ne on niin kuin, se on niin kuin moninkertaistunut vuodessa esimerkiksi Alan Wakein takia, että sitä kautta se tietoisuus leviää meidän bändistä ja sitä kautta saadaan keikkoja ja itse asiassa digitaalinen myynti on kasvanut valtavasti viime vuonna meillä juuri tämän takia todennäköisesti, että ulkomailla. Ja siis paikkoja, missä me ei ole mitenkään niin julkaistu, USA ei ole vielä mitään virallista julkaisua ollut, mutta edelleenkin siellä myydään koko ajan hirveän hyvin, koska ne pystyy sieltä niin iTunesin kautta nostamaan, että okei, digitaalisesti ollaan julkaistu, mutta mitään semmoista niin isompaa satsausta sinne ei ole tehty. Niin nämä pelit toimii just tällaisina niin markkinointikanavina ja sitä kautta homma menee eteenpäin. Maailmasta ja markkinoinnista jatketaan Venäjälle. Te olette huomenna lähdössä keikoille sinne. Miksi itänaapuriin? No siellä on hyvä meininki ollut meillä sillä, että mennään sinne, missä on kysyntää. Ja koska Venäjänkin markkinoilla esimerkiksi, niin meidän kysyntä on valtavasti kasvanut viime vuosina, niin sinne mennään tekemään sitten keikkoja. Niin ja se on yksi näistä alueista, missä esimerkiksi Max Payne aikoinaan niin kun lähti tosi nopeasti leviämään, että varmasti niin kun nämä muutkin pelit on siellä tehnyt, niin kun, mutta siellä myöskin on sitten
tehty ihan kunnon julkaisuja niin ja viety ihan tietoisesti asiaa eteenpäin. Ja hyvin se on lähtenyt. Siellä on ollut aina niin kuin hyvä vastaanotto ja homma näyttää kasvavan. No millaiset keikat teillä nyt siellä on tällä kertaa tulossa? No mennään nyt perjantaina, mennään Pietariin soittamaan ja sitten jatketaan vähän syvemmälle sinne maan Uumeniin ja mennään Moskovaan soittamaan ja siitä sitten tullaan takaisin tänne näin studioon istumaan ja tekemään uusia biisejä. Kyllä. Niin, eli teillä on heti jo uutta albumia ikään kuin suunnitteilla. Onko se tämä kevät vai mikä se on, mutta niin kuin, mä tein viime yönä 3 biisiä. Silleen, niin kuin, että siitä ei mennyt siitä nukkumisesta tulla mitään. Että ne vaan niitä ideoita on nyt lähtenyt tulemaan ihan valtava määrä silleen. Että. Aivan, heti kun on saanut vähän niin kuin, nyt kokoelmaa pakettiin ja tässä promokierros alkaa pikkuhiljaa päättymään, niin huomaa, että nyt on taas täynnä intoa niin kuin kyllä se materiaalia varten. Kyllä se välitilinpäätös tietyllä tapaa tekee sen, että se niin kuin avaa taas niitä semmoisia luovuuden ovia, että sulla on mahdollisuus järjestää se, mitä sä teet jollain tavalla, mikä palvelee sitä sun tarkoitusta, niin siinä on sitten semmoinen, niin kuin, sen huomaa heti, että alkaa niin kuin olemaan eri suuntiin kaikki teitä auki ja eri tavalla. Joo, siinä ei tule sitä semmoista, että tässä ollaan siinä putkessa, vaikka tavallaan oltaisikin. Niin. Mutta siinä jotenkin, kun se katkaistaan hetkeksi aikaa, niin sitten tulee sellainen. Nyt ennen kuin me katkaistaan lopullisesti, niin nopeasti ehditte heittää musaterveiset seuraavalle musiikkivieraallemme Einille. Iskelmä tähti. Mitä haluatte lähettää Einille terveisiä? Einiähän mä oon kuunnellut jo silloin pikkupoikana 70-luvulla sillä lailla, joo, Eini. Eini sinä kaunis nainen, millainen on sinun Xanaduusi? Nämä terveiset Einille menevät perille.